No siis mä oon ollut jo aamulla niin kuin yhdessä työssä ja nyt mä oon sitten täällä toisessa työssä. Että on vähän tämmöistä niin kuin roolista toiseen hyppäämistä. Mutta että kaikki mitä tavallaan tekee, niin on semmoista niin kuin intohimoa ja halua niin kuin tehdä näitä asioita. Mutta sitten toi omat niin kuin voimavarat niin kuin tämän kaiken kanssa, niin sen kanssa joutuu olla silleen balanssissa. Ja tällä hetkellä vaan ehkä niin tunnen semmoista niin pientä väsymystä, mutta sitten taas niin se kaikki innostuneisuus, niin mitä haluaisi tehdä ja nyt vaikka tämä päivä tulee sisältään, niin siellä mä oon ihan täydessä sydämessä mukana. Tää on hyvä, kun laittaa asiakkaan tuonne hoitoon, niin sitten voi tulla itse teille. Kai sullekin maistuu. Johannespoti. Mä kävin hakee perunoita, porkkanaa, punajuurta ja lanttua. Sitten niillä oli itse tehty jotain hunajaa. Ja ihan mieletön fiilis, kun saa hakea tavallaan suoraan semmosesta tilapaikan ruokaa itse kasvatettua. Kyllä. Maistuu. Nyt mä oon täällä semmonen niinku kiputila. Ja viimeksi kun se oli siellä, niin se lähti oikeastaan yhdellä tämmöisellä hoitokerralla ja sitten pienellä käsittelyllä. Ja nyt mä otan eka tätä kylmää siihen. Eli mä en aamulla saanut kunnolla nostettua ja nyt kun mä nostan näin, niin mulla tulee tänne semmonen jäätävä kipu tuolla. Niin nyt tosiaan eka tätä kylmää, tämän kipun tulehdukseen turvotukseen ja sitten sen jälkeen mä otan tää X-toneen tonne päälle, mikä sit saa ne lihakset supistelemaan ja sitä kautta todennäköisesti sen lihasjumi sieltä vapauttaa. Tämä on aina kivempi kuin joku toinen tekee, mutta itse saa tosi hyvin kohdistettua sen just siinä. Vapaa käsi. Mikä se on lukema? Tää menee -1 ja sit se antaa semmosen merkkiäänen, että tää voi täysin niinku tehdä itse itselleen. Tulee semmonen pistävä tunne sinne just itse sinne kipukohtaan. Kuinka paljon ihmisillä on niin kuin käsissä kaikkea kipuja, kun tekee töitä, niin tällä vähän aikaa niin käsittelyssä nyt ihan mielettömän tuntuu. Mäkin sain tenniskyynärpää hoidettua, kun se supistaa näin vääntää kun sitten sen pystyy kohdistamaan just oikeaan kohtaan.
tää on aina joka paikassa. Mutta tätä voi vaikka maistaa. Oh my god. Eli siis miehet yleisesti ottaa häntä on sokeroitu tosi pitkään, että on tosi tämmöisen harvakseltaan haituva ja kasvaa pehmeinä. Niin hänellä otetaan sitten tämmöistä vähän karvaista rintaa, sitten kainaloita, pysyy pitkään siistinä, vaikuttaa hiehajuun ja sitten intiimialueen sokerointi, mutta sitä ei paljasta tässä. Silittelyhoito. Sitten se alkaa. Olipa monenlainen päivä, monenlaista touhua. Ja nyt mun päiväni alkaa olla päätöksessä. Kello alkaa olla 8 illalla. Täällä on tällä hetkellä hiljasta, ei ole asiakkaita itsepalvelulaitteissa. Ja siellä on happea ja toista Axtonia. Mä ajattelin, että mä olisin lähtenyt kotiin, takki päällä jo, mutta itse asiassa mä teen paremman valinnan ja mä menkin ottaa itse omat hoitoni. Nyt on mun hetkeni. Nää pähkinät on ihan himo. Kyllä joka kerta niin kiitollinen tunne siitä, kun aina, että hoitaa itseään. Olisi sitten mitä tahansa. Tänään mä tein noin 10 kilometrin pyöräilylenkin ja se on mulle aika uutta. Mä pyrin sitä tekemään ja se on fyysisesti tosi vaikeeta, koska se tekeminen aiheuttaa kipua ja joutuu tekemään tosi paljon sitä kipua vastaan. Mutta mä huomasin, että mun on vaan pakko alkaa harjoittaa sitä, koska se koko ajan menee kuitenkin pikkusen eteenpäin, mutta se, että mitä siinä joutuu sietää, on se, että tekee sitä kipua vastaan. Mutta tänään tuntui, plus sitten se, että se ei tuo semmoista mielihyvän tunnetta, mitä mä aina ennen koin siitä. Että siitä ei saa sitä euforista tunnetta. Mutta tänään mä sain ehkä hituusen semmoisen enemmän, mitä mä oon aikaisemmin kokenut sitä sen tyylistä. Ja se motivoi myös jatkamaan.